Mikä masterplan? Se toi Annekis. Tuossa. Sillä oli puolikas yökin, kun se kaatui tonne. Tult. Anna sitä tuulta. What's the plan? What's the plan? Huomenna se on hukannut toisen kengän. Joo. Se oli kuulemma kadonnut Suicidalin pitissä. Ai. Voi sen tähden. Kuinka pois? Joo. Toi on parempaa kuin Dödösuudet, nyt toi ainakin pitää toi. Tän lähin jalkoihinkin. Selviää täältä. Kiitos. Vittu tää on kyllä semmoista tököttiä tää aurinkorasva. Pahempaa saa hakea. Mä näin just kun mato kuoli. Mitä sä et vittu men repii sinne mulkku?